Ja tossa on mahtava mesta, tuolla on varmasti korvasieniä. Miten sä sen niinku tosta näet? Tästä satelliittikuvasta näkee, että kun täällä on tämmönen hakkuaukea, mikä on vedetty sileäksi, ja siellä on paljon traktorijälkiä, niin noissa traktorin jäljissä, niissä niitä korvasieniä kasvaa. Ai joo, mä en ole koskaan tiennyt, että millä logiikalla niitä löytää. Mä tiedän vaan, että niitä on tosi hankala löytää. Joo, no metsästä niitä voi löytää vähän sieltä sun täältä yksittäisiä, mutta tämmöisistä paikoista niitä löytyy sitten niinku reilusti. Eli jos ei ole mitään hajua, mistä aloittaa sienestämisen, niin voi ottaa avuksi Google Mapsin. Kyllä. Aika moderni. Ei helppoa tää nykyään on. Oot sä ikinä kerännyt korvasieniä? Enkä mä oon varmaan koskaan edes syönyt niitä, koska nehän on yliin sairaan myrkyllisiä. No, melkeinpä myrkyllisintä, mitä Suomen luonnosta löytyy, mutta no niin käsittelemällä ne saa täysin turvallisiksi ja se käsittely on oikeastaan tosi helppoa. Okei, no ehkä mä sit voin syödä niitä. Jep. Eiköhän me lähdetä aarrejahtiin. No eikö tää nyt ihan täydellinen paikka? Tää näyttää kyllä nyt erinomaiselta. Eiköhän me tosta rinteestä korvasieniä löydetään. Mahtavaa. No niin hei, Venäs hetki. Tää on niinku semmonen, mitä me etsitään. Elikkä metsäkoneen jälki, missä on hiekkaa ihan selkeästi näkyvissä ja vähän kivikkoa. Niin tästä pitää katsoa kaikki nämä reunat. Vähän semmonen salapoliisifiilis, vähän semmonen kuin suurennuslasi. Vähän niinku Nikke Knatterton. Johtolanka. Mutta mihin sitä johtolanka? Pitäisikö me nyt lähteä sitä seuraamaan? Joo, mennään vähän tuohon rinteeseen, mutta katsellaan tämmöisten kuoppien reunoja. Se ensimmäinen on aina vaikea löytää. Sitten kun sen löytää, niin sit silmä tottuu ja tietää, että mitä se hakee näistä. Eli täällä on ihan sikana korvasia, niin pitää vaan löytää ensin yksi iso, niin sitten me löydetään ne kaikki. No joo. Mä löysin! Täällä! Loistavaa! Ei vitsi, tää on ihan selvä. Siis ihan varmaan tää on korvasieni. Aika varmasti on. No täällähän niitä on. Eikä! Kato nyt! No mitäs nyt? Sitten vaan pussia esiin ja pistetään talteen. Siinä. Eli saksilla. Joo. Mä käsin, että mä en halua koskea hengenvaarallisia sieniä paljon käsi. Se sopii hyvin. Mitäs tää tehdään? Saksella tuolta? Joo, sieltä tyvestä vaan. Siinä tulee hiekkaa kyllä mukana, että sitä joudutaan joka tapauksessa ottaa, mutta jos siellä on iso jalka, niin ei sitä kannata sinne maahan jättää. Katsotaan, mä en löydä sitä. Noin. Nyt mä saan sen irti. Aika hieno. No niin, sinne vaan. No ei tää nyt enempää näy. No niin. Sitten vaan lisää. Ok. Hajaannutaanko me etsimään? Okei, otetaanko kaba kumpi löytää enemmän? Mulla nousi heti hattuun. No niin, sä saat tyhjä pussi tässä vaiheessa. Good luck!
No, kai se meni sitten teltalle. Sä löysit yhden aivosienen. No, mä tein parhaani, mutta tämä on kaikki mitä löysin. Mut sit mä ajattelin, että mä edes sometan tätä, niin mä niinku multiploin tän hyödyn tästä. Mutta joo, sitä mä mietin, että meillähän on tulossa meidän wild dinnerit aika pian. Ja sulla on siellä menulla korvasientä. Meillä pitäisi olla näitä niinku yli 100. Niin miten ihmeessä me löydetään näitä tarpeeksi? No, mulla on jo tämän verran, vaikka mä noin vähän aikaa etin. No optimisti. Kyllä niitä siellä oli vaikka kuinka paljon. No mut hei, mitä muuta me syödään tänään? Tuskin pelkkiä korvasieniä. Lähdetään hakemaan voikukkaa. Sitä oli myöskin tuossa pellolla vieressä. Okei. Mä nyt aloin kerran jo näitä lehtiä tälleen tottuneesti, mutta mitäs, syödäänkö me jotain muitakin osia? Voikukastahan voi syödä myöskin juuren ja myöhemmin kukkia, mutta nyt kerätään lehtiä ja nuppuja. Nuput löytyy tuolta lehtien keskeltä, jos ne ei ole vielä lähtenyt nousemaan. Siinä ei montaa päivää kestää ennen kuin ne lähtee nousemaan, mutta näin alkuun niin ne on siellä lehtien ytimessä. Minä just sanoin, että mä en näe kyllä yhtäkään nuppua, että onko kevät liian aikaisessa meidän hankinnoille, mutta täältä löytyy yksi. Kyllähän niin noita lehtiä on käytetty jo useamman vuoden ja munkin ystävät salaateissa, mutta nupuista mä en ole ikinä kuullut, että kukaan käyttäisi. No voikukka on vähän tämmönen kitkerän makuinen, mutta siihen makuaisti tosi nopeasti tottuu. Mutta toisaalta sitten voikukkaa on aivan älytön määrä erilaisia lajikkeita ja riippuen myöskin kasvupaikasta, että kuinka paljon ne saa valoa, niin se vaikuttaa siihen, että kuinka kitkeriä ne on. No niin, lähtee nupputestiin. No ei kovin kitkerä, vähän. Mutta odotan jännityksellä, että mitä tosta tulee, kun se valmistuu. Mä toin nää voikukat. Kyllä. Nyt on korvasienet ryöpätty 2 kertaan. Eli toisin sanoen keitetty runsaassa vedessä ja huuhdettu runsaassa vedessä 2 kertaa. Nyt ne on myrkyttömät. Nyt voi koskea. Kyllä, nyt voi koskea paljon käsi. Niin, mitä me tehdään tänään? Kerro, mitä me kokataan. Tehdään voikukasta ja tattarista rieska. Voikukan nupuista pesto. Sitten tehdään paistos, mihin tulee korvasientä, voikukkaa ja tattaria. Korvasieniä ja voikukan nuppuja fritataan myöskin siihen päälle. Tuommoisessa tempurassa. Mahtavaa, kuulostaa hyvälle. Sä voit aloittaa leikkaamalla niitä korvasieniä, nämä pienemmät, niin leikataan ne ihan pieneksi vaan. Ihan tästä vaan tälleen näin, pieneksi silpuksi. Kyllä. Mä aloitan tekemään rieskataikinaa. Sä voisit oikeastaan, nyt kun sä oot ne saanut leikattua, niin jatkaa tuolla voikukalla. Eli samalla lailla voikukkaa. Sä voit laittaa ne sivuun. Joo, ja ottaa tän tilalle. Joo, mutta ota siitä vaikka puolet. Rieskataikinaan tulee kaurajuomaa, tattarijauhoa, suolaa, leivijauhetta ja voikukkaa. Vähän perunajauhoa. Selvä pyy. Mä leikkaan nyt sit näistä puolet. Näin, samalla taktiikalla. Tulee pieneksi jouduksi. Joo, kyllä. Laitan sivuun. Joku desi voi laittaa kaurajuomaa ja... Kokit on aina tollasia, joku suunnilleen. Mun isoäitikin puhuu aina sellaisia määriä, että sit kun mä yritän tulkita niistä reseptejä, mitä mä oon kertonut, musta ei ikinä päde. Reseptit nettiin. Ei täällä mettäolosuhteissa paljon mittailla. Yllättävän helppoa täällä metsässä tehdä rieskaa. Mä lähinnä yhdistän metsään just jonkun grillimakkaran ja
tiedätkö, pussipastan ennemminkin. Ja tää on kyllä ihan sillä tavalla helppo, että tämän pystyy täällä hyvin tekemään. No ainakin meillä on hyvät raaka-aineet. Ei paljon lähempää voisi löytyä. Tää alkaa olla tällaista. Jes, heitä sekaan vaan ne siitä. Itse asiassa varmaan se riittää, mikä sulla siinä. Tää näin. Joo. Okei, näin vaan. Hyvä. Loistavaa. Annetaan levätä joku 10 minsaa, niin toi tattari vähän turpoa tosta. Okei. Joo. Noin. Sillä aikaa, kun tuo rieskataikina asettuu, niin voitaisiin tehdä pesto ja sitten tempura noille korvasienille, mitkä menee frittiin. Vau. Pestoon tulee voikukan nuppua. Tehdäänkö se tähän? Kyllä. Sinne vähän auringonkukasiemeniä, karkeata merisuolaa. Hierotaan ne sekasi ja sitten lisätään pikkusen kauraa vielä sinne. Okei, lopuksi. Niin, antamaan vähän pyöreä. Selvä. Mä teen tän tempuran tästä välistä. Se on käytännössä se on melko lailla sama resepti kuin toi riaskataikina, mutta lisätään siihen vähän etikkaa ja ruokasoodaa. Okei. Jätetään vaan huomattavasti löysemmäksi. Selvä. Himastaan tekisi varmaan tosi nopeasti blenderillä. Kyllähän tämä näinkin onnistuu, mutta kotona varmaan vaan menisi helpoimman kautta. Nyt aloitetaan frittaaminen. Voikukannuput pelkältään. Korvasienet menee tämän tempuran kautta. Okei. Aloitetaan voikukannupuista. Ja aukeaa heti, kun ne laittaa tuonne kuumaa öljyä. Ihan sairaan ihanan näköisiä. Reikäkauhalla pois sieltä. Pieniä tähtiä. Ei älyttömän pitkään tarvi siellä. Tähän voi käännellä ja katsoa, että kun rupeaa ottaa väriä. Sitten niin kuin fritatessa, niin nostellaan paperin päälle aina kaikki, niin niistä lähtee ylimääräinen rasva pois. Ihan kevyt suola. Ja sitten pyöritetään tuossa paperissa niin, että ne ei jää tuohon öljyyn makaamaan, vaan että tuo paperi kuivaa ne Tää niinku ananakselta täältä kaukaa. Tai lihansyöjä kasveilta. Vähän niiltäkin. Kun niissä on tommoset. Hyvä. Sitten toi korvasienihomma. Eli nämä. Joo. Nämä on tuolta isoimmat. No me siirretään vaikka tuonne. Joo. Yksi kerrallaan pyöräytään tuossa tempurassa. Noin. Kato, se on valmis, kun se on tämmönen kullanruskea. Okei. No niin. Eli yksi kerrallaan noin. Joo. Samalla lailla nostellaan paperin päälle. Sitten rieskan paistoon. Jep. Jauhosilla käsillä, paljon tattarijauhoa käsiin ja painellaan toi taikina. Se on vähän löysä, niin pitää olla paljon jauhoa. Okei. Sitten vaan kuivaan pannuun lyödään suoraan sitten noin. Eli tästä käsiin näin, reilusti. Joo. Yes, mä otan vielä vähän lisää ja noin. Sitten mä lyön suoraan tonne pannuun. Okei. Valmiita on. Anneeko sitä Jep. vuokaa vähän lähemmäs? Jep. No. Tehdäänkö me nyt vihdoinkin korvasienipaistossa? Kyllä. Yes. Mitä siihen tulee? Öljy pannuun. Paistetaan ne korvasienet, mitkä sä oot leikannut. Joo. Mulla on esikeitettyä tattaria ja voikukkaa. Vähän suolaa, ehkä etikkaa. Ja sitten loppuun tattarijauhoa, niin siihen maut imeytyy niin ja tulee vähän rapeita vielä lisäksi. Tattaria ja heittää pannu vielä. Sä vois laittaa sieltä. Kuinka paljon? Laita vaan reilusti. Näin.
Vielä vähän. Ja Näin. hyvä. Sitten Siitä pyöräytetään. ihanat värit. Ei sormia saa laittaa ruokaan. No, luonnossa saa. Kokit saa laittaa, assarit ei saa. Mitäs sit tulee? Vähän etikkaa. Okei. Ja sitten mä laitan siihen vielä tommosen puolikkaan ruokalusikallisen. Mä laitan vielä puolikkaan ruokalusikallisen tattarijauhoa, niin se imee tuolta noin Joo. öljyt siihen ja maut pannusta itteensä. Okei. Vähän vielä rapeutuu. Ihana tuoksu. Vitsi mitä kesäruokaa. Yksinkertaista, mutta hyvä makusta. No en kyllä epäile yhtään. Kauhea nälkä. No. Sitten me oikeastaan päästäänkin kasaan annosta. Hienon näköinen tää tempuroitu korvasieni. En tiedä, onko se haarukalla vai käsin syötävä annos. Ihan sairaan hyvää. Tää on tosi lihaisan näköinen. Vois melkein luulla, että syö lihaa, mutta sit kun laittaa suuhun, niin ei se tietenkään ole lihanmakuinen, mutta todella hyvää. Mä en ihmettele, että sitä niin kovin hypetetään raaka-aineena. No pestokin. Vaikka mä en ole koskaan syönyt voikukan nuppuja oikeastaan tällä tavalla, niin tää vähän niin kuin maistuu siltä, miltä ne tuoksuu tosi voimakkaalle. Et kun lapsena keräsin niitä niinku rikkaruohoja pihasta, mutsi maksoi mulla aina 5 markkaa, kun mä keräsin ämpärillisen voikukkaa, niin kädet tuoksuu voimakkaasti tälle, mikä tämä maku on. Tosi tuttu, vaikka ei ole ikinä syönytkään. On vähän tämmöisiä hippimakuja, voimakkaita makuja. Tämmöistä vihreätä ja näin, mutta särmikästi ja niin se pitää ollakin. Kyllä mä uskon, että tää hyvin tulee toimimaan myöskin dinnerillä. No ihan varmaan muutkin tykkää tästä. Ihan sairaan hyvää. Mutta siis, jos miettii tätä korvasienitilannetta, me tarvitaan niitä joku 130. No vähän enemmänkin varmaan. Okei, eli Metsää vaan. Syödään tää ja lähdetään etsimään lisää. olen valmis.